laitoin sua varten, kato kalsarit, värit. Ne on syvässä sävyiset tätä Karilin laittaa rautassa. Se on rikki, se on huollossa, mä en tiedä. Oon mä soittanut, mutta kun se on huollossa, mutta kun ne on hukannut sen sielläkin, en mä tiedä mihin lain tulee loppukesästä. Joo. Varausia ei saa. No mut eikö se ollut tosi juttu?